joskus imetyksessä voi olla haasteita. Silloin on tosi hyvä, että on tällainen neulottu pehmotissi, kun auttaa äitiä. Koska on tosi inhottava ruveta ohjaamaan sitä äitiä tai vauvaa koskemalla tai ottaa oma tissi esiin. Silloin otetaan tämä pehmotissi ja otetaan joku nukke ja näytetään, että kuinka laitetaan oikea imetysasento ja imuote. Eli laitetaan niin sanotusti vauvalle nenä nänniin ja siitä sitten ylähuuden kautta pyöräytetään